Tällä kertaa kappale 19. Suomi saa eduskunnan. Kenellä oli valta Suomea koskevissa asioissa? Esitän 2 kuvaa. Toisaalta tässä on kiteeläinen torppari, perheinen. Oliko heillä valtaa? Vai oliko valta turkulaisella säätyläisperheellä, josta tässä kuva? Vastaus on yksinkertainen. Tietenkin, säätyläisille. Eli turkulainen perhehän kuului säätyyn, joko aatelistoon, papistoon, porvaristoon tai talonpoikiin. Suomessa oli 1809 lähtien ollut säätyvaltiopäivät, joihin edustuksen sai lähettää säädyt. Alkuperäinen äänioikeus oli sidottu aina syntyperään tai varallisuuteen. Ja noin 30% väestöstä oli edustettuna säätyvaltiopäivillä aateliston, papiston, porvariston tai talonpoikien kautta. Sen sijaan säätyjen ulkopuolella olivat esimerkiksi naiset, kaikki työläiset ja tilattomat. Heillä kun ei ollut säätyläisalkuperää, vaan he olivat ansainneet jollakin muulla tavalla tuon elämänsä. Mutta vuosi 1905 aloittaa Suomessa valtavan uudistuksen. Kun Venäjä oli hävinnyt Japanille sodan 1905, Venäjällä alkoi lakkoliike, joka levisi myös Suomeen lokakuussa, ja lopulta marraskuun alussa tsaari Nikolai II, siis Suomen suuriruhtinas, joutui antamaan marraskuun manifestin, jolla hän kumosi perustuslain vastaiset venäläistämistoimet ja lupasi käynnistää uuden valtiopäiväjärjestyksen valmistelun. Tämä samanlainen käsky oli annettu myös Venäjällä. Eli nyt lopullisesti lopetettiin ne venäläistämis- ja sortotoimet, joiden kohteena Suomi oli ollut vuosina 1899-1904. Ja sortohan oli jo alustavasti loppunut siihen, kun Eugen Souman oli ampunut kenraalikuvernööri Nikolai Bobrikovin. Sen jälkeen senaatille annettiin tehtäväksi ruveta pohtimaan sitä, millainen eduskunta tai parlamentti Suomeen tulisi, kuka saisi äänestää, montako ääntä kullakin olisi käytettävissään. Ja sitä varten sitten ryhtyi eduskunnan uudistamiskomitea työhönsä. Se teki työtään hirmu nopeasti, niinpä helmikuun lopussa eduskuntauudistuskomitean mietintö oli jo valmistunut, sitten senaatti, perustuslakivaliokunta ja lopulta Nikolai sitten hyväksyi sen työn tulokset ja korjausehdotukset toukokuun alussa. Siis vajaassa puolessa vuodessa Suomeen oli neuvoteltu uuden edustusjärjestelmän periaatteet. Lopullisesti Nikolai vahvistaa valtiopäiväjärjestyksen ja vaalilain heinäkuun 20. päivä. Ja siitä kuluu taas vähän yli puoli vuotta, kun Suomessa järjestetään jo ensimmäiset vaalit, joissa olikin uudenlainen tapa äänestää ja valitaan uudenlaiset edustajat. Tämä tapahtui siis 15. ja 16.3.1907. Ja siitä noin 2 vuotta tapahtumien liikkeelle lähdöstä Suomessa kokoontuu ensimmäistä kertaa eduskunta, joka on valittu uudella tavalla. Mutta millä tavalla? Siitä seuraavaksi katsomme keskeiset kohdat. Suomen kansaa edusti yksikamarinen eduskunta, johon kuului 200 edustajaa. Eduskunta valittiin vaaleilla, joissa oli yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Ja äänioikeus koski sekä miehiä että naisia. Hyppy oli siis valtava. Jokainen mies ja nainen, joka oli yli 24-vuotias, sai 1 äänen. Samalla he olivat myös kelpoisia asettumaan ehdokkaaksi. Vaalit toimitettiin välittöminä ja suhteellisina, ja suhteellisuus laskettiin
D'Hondtin laskentamenetelmän kautta. Ja maa jaettiin vaalipiireihin, joita oli vähintään 12 ja enintään 18. Ja huomattava on, että tämä uudistus on säilynyt siitä lähtien pääpiirteissään samanlaisena. Radikaalia tässä oli se, että ajantavasta poiketen Suomessa valittiin kansanedustuslaitokseksi yksikamarinen eduskunta. Eli kaikki kansanedustajat olivat samassa kamarissa. Esimerkiksi Isossa Britanniassa tai vielä Yhdysvalloissa tänä päivänäkin on kaksikamarinen parlamentti, jossa on alahuone kansanedustajille ja ylähuone, jossa ovat säätyjen tai Yhdysvalloissa senaattorit, jotka taas edustavat toisenlaista näkökulmaa. Radikaalia oli myös se, että naiset saivat samaan aikaan äänioikeuden Suomessa miesten kanssa. Äänestysikä oli kompromissi, oltiin monenlaista mieltä, mutta päädyttiin vuoteen 2024. Ja se laskettiin siitä, että edellisenä vuonna oli täytettävä tuo 24 vuotta. Miten äänestys tehtiin? Se poikkesi nykyisyydestä aika paljon, eli oli käytössä niin sanottu pitkä lista. Tässä kuvitteellinen pitkä lista, jossa on kullakin puolueella oma listansa, ja ne listat laitetaan sitten yhdeksi lakanaksi, jota sitten äänestäjä sai eteensä. Ja hänen piti valita sieltä oma ehdokas, mutta sillä ehdokkaalla ei ollut merkitystä ratkaisevasti, koska lopulta edustajat valitsi aina puolue, ei suinkaan henkilö. Eli nykyisin meillä on henkilövaali toisin kuin tuohon aikaan. Ja katsotaan nyt, miten tuo tapahtuma sitten eteni tuolla eduskunnan tai tuolla lipun käyttö. 1907 äänestyslippu oli näin hurjan suuri ja sen vuoksi meidän vaaliuurnassa on vieläkin 2 aukkoa. Äänestyslippu oli näin iso ja tämä tietysti aiheutti pientä päävaivaa varmasti niin äänestäjille kuin sitten vaaliviranomaisillekin eli ääntenlaskijoille. On hyvin houkuttelevia valitsijayhdistyksiä, niin kuin esimerkiksi Oikeutta sorretuille ja Nälkäisille leipää, Totuus maan perii, Oikeutta kaikille. Mä taidan ottaa nyt ton vaalisalaisuus, voidaan niin ehkä ei välitetä, että tuo kuulostaa hyvältä tuo Totuus maan. Ja nyt äänestäjän tehtävä oli vetää punaisella kynällä viiva mieluisen ehdokkaan tai vaalilistan kohdalle. Miksi punainen viiva? Punainen viiva sen takia, että vaalilautakunta, joka suunnitteli tuon uudistuksen, totesi, että tämä uudistus on niin radikaali, että se merkki, jolla tuo tehdään, on oltava todella radikaali. Siksi valittiin punainen väri. Siitä luovuttiin vasta myöhemmin sitten, kun se alkoi tuntua, että se on vähän liikaa eräästä aatetta muistuttava väri. Mutta siinä vaiheessa, kun tuo 1907 ensimmäistä kertaa otettiin käyttöön, silloin ei ajateltu ideologiaa, vaan ajateltiin nimenomaan sitä, että se näkyisi hyvin selkeästi. No, millaista tuo vaalitaistelu oli tuolloin 1906-1907? Äänestyslippu oli näin hurjan suuri
Siitä meillä on olemassa dokumentti, jonka kertomuksen on rakentanut Ilmari Kianto. Hän julkaisi vuonna 1909 teoksen Punainen viiva. Siinä eletään hetkiä ennen ja jälkeen ensimmäisten eduskuntavaaliemme. Tarinan keskushenkilönä on kaksi köyhää suomussalmelaista talonpoikapariskunta, jotka lähtevät äänestämään. He kokevat ensimmäistä kertaa elämässään, että heillä on mahdollisuus valita. Miksi Suomussalmelta? Johtuu siitä, että Ilmari Kianto itse oli asettunut aikoinaan opintojensa jälkeen Kajaanin opettajaksi ja siellä heittäytynyt politiikkaan. Ja hän oli joutunut politiikan kierteessä niin pahasti ryvettymään, että hänet erotettiin opettajan toimesta. No, Ilmari ajatteli, että eipä mitään, hän rupeakin päätoimiseksi kirjailijaksi. Niinpä hän muutti kotiseudulleen Suomussalmelle ja rakennutti Kiantajärven rannalle Turjanlinnan nimisen taiteilijakotinsa. Sitä ennen hän asui Suomussalmen pappilassa ja sieltä hän muutti sitten aikoinaan tuonne. Ja sillä Suomussalmella hän tutustui ja näki tuon ensimmäisen vaalitaistelun ja vaalit, ja hän päätti kirjoittaa sitä kirjan Punainen viiva. Matti Kassila ohjasi tuon elokuvan tarinan elokuvaksi vuonna 1950. Ja tuossa on 2 kysymystä. Mieti noita pieniä pätkiä katsoessasi, mitkä asiat nousivat vaalikeskustelussa esille ja miten vaalit poikkesivat nykyajasta. Jos haluat katsoa tuon kokonaan, se löytyy joko hakusanalla Punainen viiva tai sitten menemällä Ylen arkistoon ja sieltä ottamalla tuon artikkelin, jonka verkko-osoite tuossa kuvassa näkyy. Katsotaan nyt pieni pätkä siitä. Kuin lampaita karsinoissa meitä on kasvatettu. Pitää jo oppia tuntemaan vääryys ja valhe. Ei saa nälkä, ruoska eikä orjanpamppu enää vinkua tässä maassa. Hei! Vaan roletaarin täytyy tarata siihen kiinni, justiin niin kuin ärsytetty koira kalikkaan. Ja sen minä sanon, että jos nuo isopalkkaiset herrat tälläkin paikkakunnalla pilkkaavat köyhää työmiestä ja työnaista ja nylkevät nälkäistä selkänahkoja, niin tietäkööt, että elävän Jumalan kosto... Hetkinen, herra puheenjohtaja. Pyydän anteeksi, mutta minä en voinut olla tässä kokouksessa keskeyttämättä arvoisaa puheenjohtajaa, koska minä aivan selvästi tunsin, että jokainen lause, jonka hän kiihko mielessään suustaan syytää, vain pilaa hyvää asiaa. Ja tahtoo kaataa kumoon sen, mitä minun mielestäni ei koskaan pitäisi kumoon kaataa, nimittäin tervettä ihmisjärkeä. Minä nyt tosin satun olemaan... Siinäpä oli pieni ote tupaillasta, jollaisia järjestettiin Suomussalmella ja muuallakin Suomessa. Ja siellä oli yleensä aina vastakkain äärilaidat. Tuossa tuo kiihkeä puhuja oli sosiaalidemokraatti ja sitten häntä vastaan oli henkilö, joka ei halunnut tämmöistä sosialismi-aatetta, joka olisi ateistinen aate niin Suomeen, vaan hän puhui jonkun toisen aatteen puolesta. Mutta seuraavaksi siirrytään tässä elokuvassa kohtaan, jossa katsomme sitten, kun Topi ja Riikka ovat menneet äänestyspaikalle. Miten se punainen viiva vetäistiin siinä ensimmäisessä vaalitilaisuudessa. Tulkaa tänne. Osaatteko te itse vai autanko minä miestä mäessä? Löytyy täältä numero ilman herrojakin. Ja revät peletät tänne toiseen koskaan.
vihollisen viimeisiä liekutuksia. Nyt pirhana vie pääsekään kynsistä. Hei, saisi ruudun kapineita noin rajusti käsitellä. Kyllä sen viivan pitäisi nyt näkyä. Ja näin kiihkeissä tunnelmissa Topi ja Riikka saavat vetäistyä oman punaisen viivansa, niin kuin moni muukin suomalainen ensimmäistä kertaa kävi vaaliuurnilla. Mikä oli eduskuntavaalien tulos? Eduskuntavaaleissahan oli nyt uusia puolueita. Suomeen oli syntynyt suomalaisen ja ruotsalaisen puolueen rinnalle sosiaalidemokraattinen puolue. Sitten oli vanha suomalainen puolue, nuorsuomalainen puolue, ruotsalainen kansanpuolue ja sitten oli uutena puolueena maalaisliitto sekä kristillinen työväenliitto. Ja tuossa on pienet luonnehdinnat noista puolueista, eli sosiaalidemokraatit ajoivat parannuksia työväen asemaan sekä maalla että kaupungissa. Huomatkaa siis maalla ja kaupungissa. Suomalainen puolue ajoi suomen kielen aseman parantamista ja suhtautui myönteisesti venäläistämiseen. Nuorsuomalaiset taas suhtautuvat kriittisesti venäläistämiseen, mutta ne olivat suhtautumisessaan yhteiskunnan kehittämiseen paljon radikaalimpia.
Sitten RKP taas oli ruotsinkielisten puolue, joka oli taas niin kuin lähtökohtaisesti ollut säätyläistä. Nämä 3 puoluetta olivat säätyläisten puolueita, kun taas sosiaalidemokraatit, maalaisliitto ja kristillinen työväenpuolue edustivat niitä joukkoja, jotka olivat olleet tämän järjestelmän ulkopuolella. Ja nyt kun katsotaan tuota tilannetta. Vuonna 1907 ylinkerros sai 70, eli säätyläiset, ja sitten puolestaan talonpojat ja työväestö saivat 38 ja 33 paikkaa, eli suunnilleen yhtä paljon kuin tuo ylinkin kerros. Tulos oli siis radikaali. Monet pelkäsivät, että tilanne olisi vielä ollut hankalampi. Sen takia esimerkiksi otettiin käyttöön tuo 24 vuoden ikäraja, koska sillä tavalla saatiin osa sosiaalidemokraatista äänestyskelvottomiksi. Sen lisäksi ensimmäistä kertaa vuonna 1907 eduskuntaan valittiin 19 naista. Se oli todella radikaali uudistus. Eli niin kuin jos ajatellaan tilannetta, niin nyt menettäjiä olivat niin aatelisto, papisto kuin talonpojat, porvaristo säätyinä. Talonpojat nimittäin tässä yhteydessä tarkoittivat jo sellaisia ihmisiä, joilla oli maata olemassa. Ei välttämättä kaikki talonpojat eivät olleet säätyläisiä, eikä kaikki porvareita olevat olleet keskiluokkaa. Ja silloin tämä edustuspohja laajeni huomattavasti. Ja niin kuin huomaatte taulukosta, niin tämä linja jatkuu, eli yhteiskunnan ylinkerros menettää asemaansa ja tilalle tulee keskiluokan, talonpoikien ja työväestön edustus. Otetaan esimerkki. Tässä oli ensimmäisen eduskunnan 1/19 naisesta. Miina Sillanpää oli torpparin lapsi. Hän aloitti työuransa 12-vuotiaana puuvillatehtaassa, meni myöhemmin Jokijoisiin naulatehtaaseen. Sitten hän 18-vuotiaana muutti Porvooseen piiaksi ja samalla hän vaihtoi isänsä sukunimen Riktiikin Sillanpääksi. Sillanpää tuli siitä, että isän torppa sijaitsi Sillanpää-nimisessä paikassa. Ja Vilhelminakin lyhentyi vähän lyhyemmäksi suomalaiseksi nimeksi Miina. Hän toimi kansanedustajana kaikkiaan 38 vuotta, siis vuodesta 1907 lähtien. Miina oli tarmokas nainen. Hänet valittiin vuonna 1926 Väinö Tannerin hallitukseen sosiaaliministeriksi. Niinpä hän oli myös ensimmäinen naisministeri. Eli hän oli 19 naisen joukossa tekemässä Suomessa naisten kansanedustajien uraa. Hän oli myös uraurtaja siinä suhteessa, että hän oli tasa-arvon ajaja, kansalaisvaikuttaja, joka teki monipuolisen elämäntyön. Ja tuossa yläkuvassa nyt näemme, tässä on Miina Sillanpää nuorena tyttönä, tai ei nyt enää niin nuorenakaan, kun hän oli syntynyt 1866 vuonna, niin hän oli liki 40-vuotias tuossa vaiheessa, niin hän puhui tuolla eduskunnassa ensimmäistä puhetta. Eli hän oli niitä ensimmäisiä naisia eduskunnassa. No kun eduskunta kokoontui ensimmäiseen istuntonsa, niin se tapahtui siis toukokuussa 1907. Ja paikka ei ollut nykyinen paikka, vaan se oli nykyisen Keskuskatu 3 sijaitseva Palokunnan talon juhlasali. Vasta vuonna 1930 eduskunta sai sitten uuden talon, kun Sireen-niminen arkkitehti rakensi Helsingin keskustaa eduskuntataloon. Siihen saakka eduskunta toimi lukuisissa tiloissa eri puolilla Helsinkiä. Eduskunnan vanhin jäsen, siitäkin tuli tapa, eli aina vanhin jäsen toimi ensimmäisenä puhemiehenä, kun valtiopäivät kokoontui, ja hän aloitti puheensa sanoilla:
yksinkertaisena talonpoikana, joka tulee tänne Lapin kaukaisista rajoilta. Huomatkaa, siis talonpoika, joka tuli kaukaa Lapista, nousi yhtäkkiä eduskunnan puhemieheksi. Samalla hän toivoi, että raatelevan vaalitaistelun sijasta ruvettaisiin tekemään yhteistyötä, vaikka se tuntui tuon ajan Suomessa hyvinkin vaikealta, koska oli vastakkainasetteluja eri puolilla ja erilaisten ihmisten kesken. Kuitenkin toive jää aika lyhyeksi, sillä hyvin pian tuon ensimmäisen eduskunnan kokoontumisen jälkeen poliittinen tilanne Venäjällä kiristyi. Se alkoi jälleen venäläistää rajamaakuntia, niinpä Suomessakin. Ja eduskunnan työtä turhautti se, että kansanedustajat eivät saaneet läpi niitä lakeja, joita he halusivat, vaan tuo laki jätettiin aina keisarin toimesta vahvistamatta. Ja taas koettiin Venäjällä uhkana Suomen asema, autonomia, ja sitä kohtaan aloitettiin hyökkäykset. Ja se tarkoitti sitä, että eduskunnan asema tuli horjuvaksi. Tsaari suuriruhtinaan ominaisuudessa säilytti oikeuden hajoittaa eduskunta, niin kuin hänellä oli oikeus ollut tehdä säätyvaltiopäivillekin, ja hän käytti sitä oikeutta. Seurasi vaalit toisensa jälkeen, ja tuloksena oli se, että ihmiset alkoivat vieraantua ja harrastaa eduskunnan ulkopuolista vaikuttamista. Nyt tehtävä. Löydät YouTubesta hakusanalla 150 vuotta edustuksellista demokratiaa. Videon. Katso se video, se on noin pari minuuttia. Ja katsottasi tee lista 5 suurimmasta muutoksesta kansanvallan eli demokratian kannalta Suomesta. Mitä oli tämän videon pääasiat? Kappale 19 kun luet, niin sen keskeiset asiat ovat tässä. Venäläistymiskausi keskeytyi vuonna 1905 hetkeksi. Suomeen säädettiin yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Suomesta tuli demokratia. Eduskuntauudistuksen myötä Suomeen perustettiin uusia puolueita, joista tärkein myöhemmän elämän kannalta oli Maalaisliitto ja vuonna 1903 sosiaalidemokraattisen puolueen nimen ottanut työväenpuolue. Mutta pian venäläistäminen jatkui, kun Venäjän olot olivat vakiintuneet surullisesti päättyneen sodan jälkeen. Kiitoksia sinulle, kun jaksoit kuunnella ja katsella.